Jykäkin saanut mosan siihen kuntoon, että päästään tonne mäkeen. Tänään on vähän tämmönen. Lupailu iltapäivälle vähän parempaa säätä. Mennään silti checkittää, että onko tuolla mitään ja aukeeko. Tuli muuten mieleen, että on noin joku 20 vuotta käynyt tässä Kiussenilla. Et alkaa olemaan juhlavuosi, tai sit se meni jo. Hyvä kun lähtee haikkaa. Eka askeli, oho! Pistettiin raudat jalkaa ja otetaan direct line tuohon ränniin. Nähdään millas lunta siinä on. Että miten se on niinku muuttunut auringonpaisteessa. Tuota on valoa tuolla tunnelin päässä. Sinne mennään. Wow. Meillä on 100 verttiä meidän torniin. Tiputellaan tässä matkalla näitä lumia vielä. Siivotaan tätä mäkeä niin sanotusti. Release the beast! Ollaan tornissa. Itellä niin kuin kovin usein, niin alku oli tahmeempi kuin loppu. Alkoi kulkea ihan kivasti. Miten ja sykä sulla? Mulla oli sillain tosi tasainen tahmeus koko ajan. Vähän on vielä, sanottaisiko, suttunen sää. Alrighty. Awesome. Sitten viedään viimeistä pätkää oikeastaan, missä voi vähän hiihtää. Tässä on vähän kiviä ja kaikkea. Sarkangas pyssyttää. Jees, hyvä pyssyä. Juhu! Ykönen jibautti. Yes. Tää varmaan loppuu nyt tää laskeminen. Vetäminen loppuu tähän. Hemmetin hauskaa, oli kyllä todella hyvä päivä. Aivan huikeeta. 9,5 tuntia oltiin tuolla mäessä ja laskemassa kiviä. Oli todella hyvä tsäkä kaikin puolin, että osui toi sääikkuna ja muu just siihen, kun oltiin topissa. Joo. Tai tunti venattiin, mutta kuitenkin. Jätettiin eilen noin sukset tonne mäkeen, niin lähdetään puolen päivän aikaan ottaa selkoa siitä, että päästäänkö me tänään laskemaan mitään. Vähän jalkaa puuduttaa. Sitten lähdetään kapumaan moreeniin. Siellä ne sukset odottaa. Aika paljon kevyempi olla kuin eilen. Ei ole suksia eikä monoita kyydissä. Nyt ei ole syönnillä. Paljon ollaan tultu. Kymppi. Eilinen taitaa vähän verottaa. Parkiksella tuntui vielä hyvä, mutta tässä kympissä ei enää tunnu. No me kelattiin nyt tässä näin, että otetaan vielä toinen 10 ja päätetään sitten siinä, että lähdetäänkö alas vai ylös.
Syöttääkö paremmin tässä vaiheessa? No, kyllä nyt syöttää jo paremmin. Selkeästi parempi. Lumen reuna. Tässä lähdetään skinnaa. Tää olikin pinta niin pehmeätä, ettei tässä oikein päässyt skinneille eteenpäin, niin suoraan vaan boottakkäämään. Tää etenee tästä aika suoraviivaisesti tällä hetkellä, aika hyvin. Hyvin nousee. No mä ajattelin, että otetaan tällainen hyvän fiiliksen kuva. Okei, otetaan. No niin. Hyvän fiiliksen no kuva. Niin. Hei. Nyt on hyvä fiilis. Nyt on hyvä fiilis. No niin. NYT nyt. Kamat siinä. Tästä lähdetään. Ja komeeta on. Ajattelin nyt varmaan semmoset ainakin noille kiville, mitkä niinku katkaisee ton laskulinjan, niin sinne. Siitä pääsee sit laskia oikealta ohi, jos laskis tonne missä vesi virtaa. Ja viime metrit tälle kaudelle Saarikankaalle. Jee, yeah, nyt se spreijaa mun päällä. Ei noin nätisti. Joo, tällainen kiusse tällä kertaa. Mä otan kaikki metrit pois. Menee vielä. Menee metri vielä. Kesähiihtoa Kiussenilla 2022. Ja huippupuuhaa. Millasta? Aivan mahtavaa. Nyt oli todella hyvä. Alhaalta asti lumelle ja alhaalle pääs laskemaan. Aivan mieletöntä.